Mun lapsuuteni Pengis alkoi vitosen putkasta, jatkui Arinan leffateatteriin, kiipesi sieltä Torkkelinmäelle, päättyi Vaasan halliin. Lauantaisin käytiin Mutsin kanssa slumppaamassa Vasiksen hallista, hampparin käyrää, Berliinin tsieguraa, soppaluita ja maksaa. Himassa skruudattiin usein silakkaa ja maksaa. Eltsun sörkän vastua ei saa takaisin. Eltsun lihakaupan kuivatut fisut jäävät menneisyyden haamuiksi. Seiskan päättäri ei ole paikallaan. Kukaan ei heitä enää lestiä kurvissa. Hihaveikot ovat vallanneet metroaukion. Hesarin kulmassa stondas Pajusen puoti. Me tsiikattiin fönarin takaa herkkuja. Myyjätär stikkas meille mainossuklaata. Paprujen sisältä löytyi vanelia. Se vitutti mua viikon kuin snadia oravaa. Dallaan kohti Torkkelinmäkeä. Siirtomaatavarakauppa, parturi, lyhyttavaraliike, valokuvaamo ja skutsari ovat korvautuneet pornomestoilla, munuaishoidoilla ja kivijalkojen pikkuputiikeilla. Mutsi pisti meidät keväisin pulittavaksi parturiin. Kynimisen jälkeen marssimme, teryleinibyysit jaloissa, hirtettyinä mustilla mirreillä valkoiseen kauluspaitaan, Telavuon valokuvaamoon. Torkkelinkadun ja Pengärkadun kulman känttykaupasta söpäsimme jokapäiväisen ranskiksemme ja häälimpumme. Meijeristä haimme kannulla mölyä. Pihalla kundit jaakasivat luftarilla rottia, prennasivat filkkaa, skabailivat sneppareilla. Joskus syntyi flaidiksia. Mä plahdasin porttarissa ekan röökyn. Tossun kovat kundit valuivat ruokiksella Torkkelinlinnan ehon baariin. Vetämään Borgat, Vihiksen ja Bostonin huuteen. Vapaus ja vastarinta kuuluivat yhteen. Natsikoulu kasvatti kapinoimaan. Faija kertoi kyttien vetäneen Tervamäen leksaa pahasti dunkkuun Pengiksen putkassa. Skoudet ei saanut sitä pysymään seinäraudoissa. Minä laskeudun kundini kanssa viidettä linjaa alas Hämikselle.